Mikä sulla siellä on? Noin. Hyvä. Tuukkari pitämään täältä kiinni. Ei mulla ole mitään kiirusta. Mä en ole vähän kun ton koiran vähän reenat. Joo. Tää. Sus katso. Täällä näin. Joo. Niin. Kato kun tämäkin menee puoli metriä jo. Noin. Hyvä. Se on vähän niin vihaa. Kato, melkein metrin on tullut jo. Rupeaa jo naru kiristämään toista suunnasta. Se on kyllä jytyn näköinen tuolla. Joo. No niin.